Pirkkatin kauppakassivideosta, mistä saatetaan tollanen juoma. Tollanen juoma. Tällainen juoma. Tästä oli netissä puhuttu, niin tää on nyt tällainen juoma sitten. Tällainen juoma. Pirkka tekee hyviä kolajuomia, vaikka en ole koskaan juonutkaan. Tänään juodaan. Mitäs muuta täällä on? Tällainen juoma. Proper. Tällainen juoma. Kolut. Köl. Tällainen pizza. Pirkka tekee hyviä pizzoja, ne tekee parhaat. Tällaiset saatana. Ja sitten pari noita köllejä lisää. Näin. Se oli vähän huijauskauppakassi, mutta